Näin kaikki seremoniat ja kiekon pudotukset on saatu pidettyä. Tästä lähtee käyntiin Jukurit-Leki-kamppailu. Mestiksessä tänään pelataan kierros ja käydään sitten noita otteluita läpi. Ja liigassakin pari peliä on, mutta totta kai nyt aletaan seuraamaan sitten tätä peliä. Turtiainen, nyt tuleeko 2-1 Palve? Ja mitä tekee Palve? Ampuu, Ratsovina torjuu. Hyvä laukaus, jonnekin tuonne olkapäähän tulee nopeasti. Tuli tuo 2-1, mutta nyt tullaan jo toiseen päähän. Maalin edustalla on Honkanen, mutta Honkaselle asti kiekko ei tule. Aukeahan tämä peli, kun vähän potkii Santala. Mitä tekee Santala maalin? Santala ampuu kiekon ja se menee maaliin. Meneekö suoraan Santala veto? Siinä oli äsken 2-1 toisessa päässä ja sitten tullaan välittömästi tänne toiseen päähän. Ja Jimi Santala, joukkueen kultakypärä. Jos tuo on Santalan suoraan tekemä maali, se on hänen kolmas maalinsa. Katsotaan tässä Santalan ranne lähtee. Kovasti siellä maskia on, maskia tekemässä siellä Rauhala, ja kyllä tämä nähdäkseni Santalan piikkiin tämä maali menee. Santala ampuu ja on siinä sen verran tavarata. Mika Nörän edessä Norja huiskii siinä vielä, on vähän sitä mieltä, että maalivahdin häirillä. Tässä tulee Santala, katsotaan onko siellä maalivahdin alueella. Ei siellä ollut. Oula Palve on Jukurin aloittaja. Oula Palve, Jukurin kultakypärä, 9 maalia, 14 syöttöä, 23 bojoa. Vielä ei toistaiseksi tässä ottelussa Oula Palve, kukaan koko Jukurin orkesteri lihottanut pistetiliä. Mitäs nyt tapahtuu? Nyt tapahtuu sitä, että nyt siellä lihotetaan sitä pistetiliä. Ylivoiman maali, aika ommintakenin ylivoiman maali. Käyhän se ylivoiman maali näinkin. Ja siellä on Timo Hiltunen, joka pistää kiekon maaliin. Kylläpä se oli jäänyt Hiltunen tuonne maalin eteen ja mistä se kiekko sinne pomppasikin, mutta Hiltusella ei kädet huuru tässä tilanteessa. Ei jäädy päinvastoin, on hottia hanskaa siinä. Täältä nurkasta se tulee. Sammalmaa menee kulmaan, Turtiainen menee kulmaan ja sitten onkin kiekko maalissa. Nähdäänkö täältä paremmin tästä kamerasta, mitä siellä tapahtuu. Naulaan ja naputan laulellaan täällä, kun Timo Hiltunen saa. On täysin unohdettu tuonne maalin eteen. Sammalmaa, Turtiainen ja Hiltunen on unohdettu maalin eteen. Heikkilä on siinä perässä. Jukurit tasoittaa ylivoimalla yhteen yhteen. Jälleen kiekko siellä maalin edustalla ja poppii tolppien ohi. Nyt Jukurille jäi hyvä paine tuon maalin eteen. Tai maalin jälkeen irtokiekko maalissa ja se on siellä Pena Nöyrinen. Ilkka Varso heittää märän lompakon kohti Ratsoviinan ja Pena Nöyrinen on siellä paikalla ja Pentti Nöyrinen pistää irtokiekon kaappiin. Jukurit hetkessä on kääntänyt 0-1 tuon tappiolukeman 2-1 johdoksi. Ilkka Varso pistää kiekon maalille ja nyt tulee kyllä pomppu sitten Ratsoviinalta. Täällä nähdään, pomppu tulee siellä ja siellä on tällä kertaa perässä Antti Kauppila, kun Pena Nöyrinen pistää irtokiekon sisään. Pomppiva paha kiekko tulee sieltä ja Ratsoviina ei tuohon enää kerkeä. Täällä tulee Turuselta syöttö tuonne Vaarasuolle. Vaarasuo toimittaa kiekon maalille ja Pentti Nöyrinen pistää kiekon sisään. Ei se jääkiekko aina niin hirveän vaikeeta ole. Nyt voi sanoa, että nyt on lehti kääntynyt, pääsee yllättävänkin helposti Jukurijoukkue. Nyt on Lekillä pakka hajonnut tässä vaiheessa ja näitä Jukuripaikkoja tulee ihan solkenaan. Ja kaikki irtokiekot niin tuntuu tuolla hyökkäyspäässä jäävän kotijoukkueelle. Tässä näitä paikkoja tulee. Nyt jo namutellaan. Voi luoja pistä maaliin! Siinä saa koittaa parikin kertaa Miro Mäkinen ja loppujen lopuksi kiekko on maalissa, mutta kylläpä kääntyi tämä peli aivan täydelliseksi Jukurihallinnaksi. Miro Mäkinen saa luistimeen kiekon ja pistää sen sitten loppupelissä maaliin. Tässä tulee syöttö. Ei, kyllä. Ja sitten menee kiekko maaliin. Vähän jalkakikkaa siihen väliin. Tyylittelee Miro Mäkinen. No, tietysti nopea pieneen tilaan tuo syöttö tuli ja sinne vähän hukkuu, mutta on siinä sen verran aikaa. Liian paljon on aikaa. Katsokaa, Miro Mäkinen, jos tuosta ykkösellä olisi laittanut, nyt vielä nyt ollaan jo niin paljon myöhässä. Ja missä Ratsoviina? 4 metriä tuolla jossain, hortoilee tuolla takatolpalla. Käy taklaamassa. Rauhala, Neppi kiekko tuonne päätyyn. Päätyyn polkee Heikkilä. Siitä ei pitkää kiekkoa tuu. Kiekko tulee rännin kautta viivaan. Tuleeko laukaus? Laukaus tulee ja laukaus se lähtää verkkoon.
Sieltä tulee kuti viivasta. Ja Leki kaventaa 3-2. Maalin tekijänä on siellä Atte Mäkinen. Atte Mäkinen sai aika rauhassa kiskasta ja seisovilta jalota takimaisesta kulmasta. Nyt täytyy katsoa vähän, että oliko siellä maskia välissä vai ottiko pomppuja. Mutta aika lailla seisovilta jalota lähtee sieltä laukaus. Ja siitä se hanskan alta taitaa sujahtaa Mika Norjalle. Katsotaan tämä takakamera vielä. Sieltä lähtee laukaus ja Norja kurkkii. Nyt tulee veto ja kyllä se suoraan menee hanskapuolelle. Ei sinne vaan minkään. Santala. Kiekko päätyy. Piipponen ensimmäisenä perään. Äskeisessä erässä maalivahtien torjunnat. Ratsaviina 15 torjuntaa. Mika Norja 6 torjuntaa. Ja nyt tekee Jukurit maalin. Kun täällä laskeskellaan torjuntoja, niin laskeskellaan maalia. Jukurit tekee pikamaalin tässä kolmannen erän alkuun. Ja oliko sitten Jaakko Turtiainen vai Sammalmaa Jukurille tärkeä maali erän alkuun. Äskeinen erä Leki tuli maalin päähän ja nyt sitten jälleen tanakasti kuskin paikalle kotijoukkue. Liikaa pelaajia jäällä ja Holappa meni kärsimään, eli nyt on neljäskenttä pelaajaa kentällä. Holappa istuu tuota joukkuerangostusta ja sieltä tulee Hiltusen naulaa ja naputaan vastapalloon. Se tuli suoraan vastapalloon. Palli takaa syötetään ja Timo Hiltunen pääsee ampumaan kyllä sellaiselta paikalta lämmäämään, että on 5-2 ylivoimamaali, nopea maali. Hiltunen tekee toisen maalinsa. Sattuu aika napakasti lapaan ja Hiltunen tällä Ratsovinilla ei jakoja tähän paikkaan. Oula palvelee syöttöpisteen, katsokaa tuosta. Kahden pelaajan välistä siihen Hiltuselle ja Hiltunen on siinä vapaana ja vastapalloon. Ja siellä hyvä tuuletus vielä Oula palvelta päälle. Nappisyöttö, nappilaukaus 5-2 tauluun. 5-2 tauluun, ylivoima maali. Nuo jäähyt kyllä nyt kostautuu. Sitten loppujen lopuksi kuitenkin Lekille kyllä 5-2. Tässä hallissa on vaikea kuvitella, että Leki enää tässä tilanteessa nousee, mutta onhan tässä vielä 2 minuuttia, kun nyt tullaan alueelle Rooperana ja toimesta ja Ranta. Siinä taitaa saada oman pelaajan maailasta vai mistä tulee, mutta näytti sinne, että olisiko oman pelaajan osunut Rooperantaa tai jotakin, kun täällä ottaa pyttykerhon torjuntia Mika Norja. Nopeasti tuo tilanne tuli. Ranta jää kaukoloon, ei siinä sen ihmepää. Ei loukkaantumista onneksi tuossa tilanteessa sattunut. Holappa kikkaa ja sitten ei sitä purkukiekkoa tulekaan. Holapalla oli paikka pistää kiekko alueelta ulos, mutta Holappa jäi siihen taiteilemaan ja kiekko Jukureilla. Ranta, nöyrempi purku paikallaan olisi tuossa ja siinä Hiltunen tekee maalin. Hiltunen naulaa ja naputtaa kolmannen maalin, nyt kulkee ja sanoisin siinä, että siellä Holapalla oli paikka pistää kiekko päätyyn, mutta Holappa jäi taiteilemaan tuonne kulmaan ja Jukurit ryösti kiekon ja Timo Hiltunen tällää maalin ja se on Hiltusen kolmas ylivoimamaali. Hiltusella hattutemppu ja kaikki ovat olleet ylivoimamaalia ja hyvin samalta jalan sijoilta napakka tarkka laukaus. Timo Hiltunen 1-1 tasoitusmaali oli ylivoimamaali. 5-2 tuo maali oli ylivoimamaali ja nyt 6-2 ylivoimamaali. Nyt Jukurille näitä hattutemppuja tulee tuo mystinen rokiottelu. Siellä tuli Henri Tiukselle hattutemppu ja siellä tuli Oula Palvelle hattutemppu. Ja nyt tulee sitten hattutemppu Timo Hiltuselle. Pöydän ääressä valmentajat Jupe Juujärvi, Antti Pennanen. 6-2 jäi taululle. Jupe, sinun ajatukset tuosta vaiherikkaasta ottelusta? No ei ihan numerot kerro koko totuutta. Toki Jukurit oli tänään hyvää, mutta varsinkin ensimmäinen erä meiltä niin vahva sisääntulo ja maali ja ylivoima siinä ja sitten pari muutakin paikkaa, ei saatu lisäosumia ja sitten musta 3 minuuttia, 3 maalia siinä. Tietysti vähän itse harmittaa, että en toisen maalin jälkeen ottanut aika lisää. Tuossa on hävitty joku peli peräkkäin ja se itseluottamustaso ei ole tällä hetkellä kovin korkealla, mutta jänne ei kestänyt siinä. Mehän oikeastaan lahjoitettiin ne maalit, että se ylivoima oli meidän huolimattomuutta ja se ylivoima maali oli varsinkin meidän huolimattomuutta 2 kertaa ja sitten ne 2 muuta maalia, niin kiekko kävi 2-3 kertaa meidän lavassa. Että semmoinen jänteen kestäminen, pelin voittamisen pienet asiat nöyryys tuossa omassa päässä, kaveri tuli hyvällä paineella ja sitten tietysti irtokiekkoihin tuli voimakkaasti, mitä siihen tuli ne 2 maalin kulmalle, mutta
Siinä olisi heikompi jengi varmasti luovuttanut. Sillä on ylpeä tuosta joukkoista, vaikea tilanne ja pystyttiin kasaamaan toisessa erässä. Jukurit oli todella vahva, että pelasi paljon paremmin kuin eka erässä. Sitten me voitettiin se toinen erä, että puolustettiin paremmin maali edustaa ja siinä oli tolpat 2-2 siihen erään ja oltiin ehkä pelihallinnollisesti vähän jäljessä, varsinkin eka kymppi. Ja saatiin maalinpeli aikaiseksi tästä, mutta maalinpelistä 6-2 käkätti meni, eihän se paljon lohuta. Sitä käytiin tuossa jätkien kanssa läpi, että miten se kolman erä alun maali, niin okei, se oli taas neljäs maali, missä kiekko on meillä lavassa ja se pomppii vastustajalle ja siitä yli oman hyökkäyksestä 4-2. Ja pienestä lähti jäyhysoma liikkeelle, että yksittäisen pelaajan turhautumisesta niin yhtäkkiä meillä on kolme peräkkäistä jäähyä ja sitten tuohon loppuun vielä kaksi jäähyä lisää, niin se tietysti ei ollut sitä, mitä tänään haettiin, mutta nämä coachin tehtävä auttaa joukkuetta vaikealla hetkellä. Pendo saa kommentoida, mutta mä näin meidän pelissä paljon hyviä hetkiä ja hyviä vaiheita, että ei kestänyt kasassa 60 minuuttia, mutta moni jätkä tuohon niin kuin sarjan parasta jengiä vastaan tähän mennessä, niin näytti, että pystyy pelaamaan, että pelinopeus ja tuommoinen peli. Varsinkin niin kuin nuori pakki Atte Mäkinen, tosi vahvaa, toki on pelannut kyllä liigassa ja sitten parikas sisääntulo oli mun mielestä lupauksia antavaa, että oli hyvä lisä tuohon meidän pakistoon, mutta sitten Laakson kenttä niin oli tänään hyvä meidän neloskenttä, ei vaan saanut maaleja, että kaksi kertaa tolppa. Mutta onnittelut kotijoukkueelle, oli tosi vahva esitys, varsinkin se alun jälkeen, että siinä oltiin ehkä me vähän niskan päällä. Kiitti Jupe, mites Pendo, sinä nuo vaiheet näin? No joo, hyvin samalla lailla miten Jupe, että eka 20 meiltä, niin huono oli oikein huono, ei oltu niin kuin millään tavalla. Meidän oma hyökkääminen niin kuin luokatonta, eikä päästy millään tavalla niin kuin peliin kiinni. Ja tietenkin tiedettiin, että niin kuin hyviä pelaajia vastassa. Tietenkin Lekillä on haaste se, että kokoonpanot vaihtuu ja muuta ja niin poispäin. Mutta ihailen, mä katsoin niin kuin Puistola Santala, miten ne niin kuin syöttää sitä kiekkoa, niin se on kyllä hieno katsoa. Mutta sitten kuitenkin johdettiin 3-1, että oltiin sitten tietyissä hetkissä tehokkaita ja mentiin johto. Ei ehkä ansaittu sitä, mutta niin, sitten se toinen meiltä hyvä jo ja siinä sitten oltiin, niin kuin pystyttiin luomaan paikkoja. Et jos me ekassa oltiin vähän pinteessä, niin toka oli sitten kyllä meidän, että siinä ei enää annettu Lekillekään montaa paikkaa. Et ekaan 20 annettiin 9 ja sitä me ei kauhean usein tehdä, että siinä oli Lekin hyvyyttä kyllä. Ja sitten viimeinen 20, niin hyvä taas meiltä, että oltiin siinä sitten tylyjä ja hoidettiin peli pois. Et sillä lailla toi meidän niin kun tilanne on semmoinen, että se kestää tuommoisia huonoja lähtöjä. Ei tietenkään siitä voi tulla tapaa, mutta luottamus omaa juttuun ja meidän toiminta on niin kuin kestävällä pohjalla, että me pystyttiin nostamaan sitä touhua. Ja poikkeuksellinen suomalainen joukkue siinä mielessä, että meidän oma hyökkääminen, niin hyökkäys siniselle saakka ei ole ehkä sitä, mitä se pitäisi olla. Se tulee kyllä kehittymään ja kasvamaan, se on ihan selvä juttu, mutta sitten sen sinisen jälkeen, mitä hyökkäysalueella tapahtuu, niin siinä me ollaan kyllä todella hyviä. Me ollaan todella tehokkaita tällä hetkellä ja ollaan me siihen niin kuin painotettukin, että mistä me voitaisiin tehdä maaleja ja miten maalipaineet ja mitä siellä tapahtuu siellä maali edessä. Niin. Hyvä juttu. Se. Mutta niin kuin sanottua, niin paljon tuon meidän hyökkäyspelaamisen kanssa on kehitettävää, mutta niin kuin sanoin, niin saadaan kyllä kuntoon. Ei muuta, kiitos. Sen verran 3 YV-maalia tuli siellä Hiltuselle, mutta että sanonpa vielä, hei Saku Kinnunen, debyyttiottelu, niin ennen kuin yhtään niin kuin sillä tavalla analysoida miehen sisään tulemista. No just semmoinen Saku, mitä mä uskasin odottaakin, että näkee, että on pelannut jossain muuallakin kuin Kalpanaassa, että on ihan niin kuin tekijämiehiä, niin kuin jämäkkä hyvän. Voiko sanoa, että ammattimiehen veto, että hyvä puolustaminen ja hyvä pelipää, tekee oikeita valintoja jäällä ja aloitti hyvin ja niin kuin sanoin, niin hyvä sisääntulo, ammattimies. Kiitos, kiitti Jupe, kiitti Leki, kiitos tästä illasta.